Hei, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. No moi, Kalle. Mitäs sulle kuuluu? Sitä samaa. Ei mitään ihmeellistä. Hei Sanna, moi. Miten menee? Ihan hyvin. Entäs sulla? No ihan hyvin, kiitos. Moi, Minna. Miten menee? No ihan hyvin, kiitos. Tässä on Darius. Ai jaa, kiva nähdä. Mistä sä olet kotoisin? Mä olen Liettuasta, mutta mä olen nyt Helsingissä lomalla. Ai kun kiva.